No niin. Jee! Ai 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 ai! Mitäs sitten? Pitäisikö se vetää kelkalla? Mä työnnän sitä. Kyllä saa esi tänne tuona. No kannattaako silti tehdä tätä? No ei varmaan ehkä ihan suositeltavinta, mutta... Ei saa työnnettyä. Toi on aika monta kiloa enemmän kuin sää. Kunhan ei ole siellä alla. Ei se mene loppuun saakka. Kyllä se vieläkin... Nyt rupeaa jotain natinaa kuuluun tuolta. Jos siihen laittaisi liinaa ja kiskois täältä. Ei siinä ole järkeä. Tai siinä vaan kaataa sen siitä tyvestä. Niin. Sehän on kiva nyt siitä tuon. Mitä hienoa. Niin on. Se varmaan hiljalleen kallistuu. Ehkä se hiljalleen jotain tekee. Isompi palikka ottaa pois siitä, kun se oli vielä helppo tossa. Mulla on että jos se antaa olla tässä, niin se kaatuu itsestään pystyyn. Ei me haluta jättää Ei voi sitä. kaatua pystyyn. No, pystyy tässä tilanteessa. Nousee pystyyn. No niin.